Moikka! Mä sain tähän videon idean siitä, kun mä rupesin selaamaan läpi mun omaa Instagramia. Ja mun kaikki selfiet on aina täysin samanlaisia. Mä en huomaa mitään eroa. Mä näytän aina täältä, mä oon semmonen kiltti naapurin tyttö, bla bla bla. Joten mä halusin challenge myself. Ja mä päätin recreatata, eli siis uudelleen luoda mun serkun Susannan Instagram-kuvia, koska me ollaan todella läheisiä, sillä me voidaan puhua mistä vaan. Mutta me otetaan täysin erilaisia Instagram-kuvia. Ja tää oli mun mielestä niin hauskaa luoda. Mä siirryn tästä kohta sivuun. Kuvat tulee tähän vierelle. Mä näytän aina sussun kuvan ja sen jälkeen mun prosessin, miten mä sain siitä omasta kuvasta niin mahdollisimman saman näköisen. Joten vaikka mä en ole yhtään tämän tyyppinen, niin nyt ruvetaan käymään läpi kuvia, joita mä otin Susannan Instagramista ja yritin uudelleen luoda. No niin, nyt mulla on tässä todella paljon tilaa noille kuville, mitä mä tuun laittaa. Jos mä katson tuohon sivulle, niin mulla on mun läppäri tossa nyt kuvien kanssa auki, niin älkää häirintykö. Mut ensimmäinen kuva on sussulta otettu October 13, 2016. Ja tää on mun mielestä todella normaali niin kuin sussukuva. Hän on just ottanut uuden tatuoinnin, on tosi minimaalinen meikki, punaista huulipunaa, linerit silmissä ja toi highlight oikein popin. Ja sinänsä niinku sussusta tää kuva ei ole mikään ns. Erikoinen, mutta koska mulla ei ole tätä rintavarustusta, mulla ei ole tatuointia ja mä en ole niin timmi, mitä sussu on. Kun mä rupesin ottamaan tätä kuvaa, niin tässä on ekana muokkaamaton versio. Ja mä oon oikeesti todella tyytyväinen tähän kuvaan. Mä en näytä todellakaan yhtään itse, niin mä en ikinä käyttäisi tommoista paitaa, missä niin kun on koko vatsan alue vapaana, koska niin kuin mä sanoin, mun piti oikein niin imeä vatsa sisään tähän kuvaan. Mä feikkasin tatuun, laitoin bonnarin käteen, kaulakourun, kellon, tukan samalla tavalla obviously, mulla ei ole kihara pitkä tumma tukka niinku sussulla. Mutta mä laitan tähän seuraavana kuvat vierekkäin sussusta ja musta. Mun mielestä mä niin kun, jos ei ole huomioon tätä mun yritystä tissikontourata, jos sitä niin kun ei huomioida, niin mun mielestä tämä kuva on oikeasti todella onnistunut. Ja siis mä en ikinä laittaisi tämmöistä kuvaa Instagramiin. Itse asiassa saatoin laittaa tuon kuvan promottaamaan tätä mun videoa. Mut siis mä oon todella tyytyväinen tähän kuvaan. Se on yhtään sen tyylinen, mitä mä niin itse keksin, että hei, nyt laitan Instagramin kuvan, että se ei olisi tommonen. Mut tähän mä oon todella tyytyväinen. Seuraavana kuva, johon mä en oo ihan noin tyytyväinen, on siis sussun ihan tämmönen perus, robe. Kylpytakkiin pelättä selfie. Ja siis first of all, mun mielestä Susanna näyttää ihan mahtavalta tässä kuvassa. Vaikka tää mustavalkoinen näkyy tosi vähän kasvoja, niin I'm living for this. Ja mulla oli todella paljon hankaluuksia saada tästä kuvasta yhtään saman näköinen. Tästä tulee mun muokkaamaton versio. Ja en mä tiedä. Jotenkin mä yritin kovasti, ja toi kuva näyttää super helpolta, mutta nyt mä laitan teille sen kollaasin, niin ei me näytetä samalta. Tiedätkö, mä oikeasti yritin, mutta ei tämmöset niin kuin yökkärikuvat näköjään sit kuitenkaan on mun juttu. Tää seuraava kuva sussusta on aivan ihana. Mä rakastan tätä kuvaa. Mulla oli itellä joskus tän tapainen kuva Instas kans, että mulla ei ollut niin kuin liivejä, mutta multa ei näkynyt noin paljon, ei näkynyt niin kuin lantion asti, mutta mä oon poistunut sen kuvan jo. Sussulla tässä lukee vaan, että here as dark as my soul. Ja mä rakastan tätä kuvaa. Porukka saattaa olla sillä, että juu, näkyy liian paljon ihan bla bla bla. Mutta te ette näe tossa literally yhtään mitään. Te näette enemmän porukkaa uimahallissa niin kuin vähemmillä jutuilla, koska tossa te näette niin kuin olkapäät ja vähän selkää. Mut anyway, kun mä rupesin recreattaamaan tätä kuvaa, mulla oli pieni struggle, koska siis mulla ei ole ketään, kuka ottaisi musta täällä kuvia. Joten mun piti itselleni tehdä kamerajalka tohon sängylle ja ottaa kuvia tätä seinään vastaan, ja mä en silloin vielä oikein handlannut tätä itselaukausjuttua mun kamerassa, joten tää mun oma ottama kuva on vähän blurry, mutta mulla oli silloin vaan niin kun se mun oma tekemä kamerajalka, kamera siinä rupesi ottamaan kuvia, niin mulla oli vaan joku 3 sekuntia aikaa, koska en osannut käyttää itselaukaisia, niin mennä siihen asentoon ja ottaa se kuva, joten mun kuva on tosi blurry, mutta kun mä näytän teille tämän niin kun vertaiskuvan musta ja sussusta, niin mä oon itse asiassa aika tyytyväinen tuohon. Totta kai mun tausta on erilainen, mun tukka ei ole yhtä tumma. Mulla on jopa silmälasit päässä ja mun kuva on tosi blurry. Mutta, ja te näette mun ihanat palorajat. Mutta besides that, mä oon todella äänestä tyytyväinen tähän kuvaan. En itse laittaisi tämmöstä todellakaan Instagramiin, mutta oli kiva kokeilla vähän jotain muuta. Vähän jotain erilaista kuin mun perusselfie. Seuraavana, tää on itse asiassa todella helppo recreatata, koska mä itse asiassa omistan tämän mekan, mikä sussulla on tässä kuvassa päällä. Tässä lukee Love is a trap. When it appears, we only see the light, not the shadows. Which I totally agree with. Mutta
tää kuva, mä kans leikin sillä mun itselaukasimella, mä osasin käyttää sitä vähän paremmin, joten tässä on minun versioni kuvasta, ja mä en itse asiassa todella tyytyväinen tähän. Mä jopa kiharsin mun hiukset tähän kuvaan, laitan tässä vaan mekon päälle. En mä tiedä, tää on ehkä semmoinen kuva, mä voisinkin laittaa jopa Instagramiin itse, mutta ei mulla ikinä tullut semmoista ideaa, että hei, otetaan tää kuva. Ja by the way, näette seuraavana meidän yhteisen kollaasin tästä kuvasta, ja mä itse asiassa otin tämän kuvan Sussulle. Minä vuonna tää otettu? 2015. Niin, Sussun kuva siis 2015, mun on 2018. Mutta olen todella tyytyväinen tähän. Ja tää viimeinen kuva on otettu tähän vähän niin kuin läpäillä huumorilla. Älkää vihatko minua tai Susannaa. Sussun kuva on todella intense. Ja niin kuin mä sanoin teille aikaisemmin, ja mulla ei ole tommoista rintavarustusta, joten mun piti todellakin niin kuin yrittää meikata itselleni kontouri. Mulla ei ole tommosia ihania muhkeita huulia, joten piti käyttää liplineria hyvin paljon. Ja mä löysin aika samanlaiset paidat millapa päälle. Tää ei ole kuva, josta mä olisin erittäin niin kuin ylpeä ns. Taas niinku näistä kuvista viimeisinä, kun mä laittaisin, mutta niin kuin mä sanoin, meillä on samanlaisia Sussun kanssa. Ja koska mulle tää rintavarustusta, niin tää kuva on vähän hankala mulle ottaa. Mutta musta tuntuu, että mä aika hyvin onnistuin kuitenkin. Me näytetään semisamalta ja I don't know, maybe someday. Just kidding. Mut joo, siinä oli kaikki kuvat, joita mä kopioin Sussulta. Jos teillä on kiinnostusta, että mä rupeisin recreateamaan teidän kuvia, niin laittakaa teidän Instagramia tohon alle, että saan käyttää teidän kuvia. Mutta without further ado, kiitos, että katsotte videon tänne asti. Ja toivottavasti nähdään taas mun muiden videon parissa. Ciao! Tää seuraava, kun tää viimeinen kuva otettu...